Moi vaan, täällä LPSE ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään mulla olisi täällä vieraana mun äiti. Moi moi! Ja me tehdään tämmönen haaste, yhdenoton haaste. Eli siis me otetaan random petsejä ja tavaroita ja sitten niillä pitää tehdä 5 minuutin video, jota ei ole suunniteltu ollenkaan. Juuno, mutta eiköhän mennä haasteen pariin. Ja ekana äiti ottaa nyt tuolta 4 random petsiä silmätkin. Sitten mä arvon täältä silmät kiinni yhden tavaran. Sitten äiti ottaa tuolta randomisti yhden pienen tavaran. Sitten mä otan vielä randomisti täältä 4 asustetta, mitkä pitää pukea noita petseille. Ja tässä on nyt nämä petsit näillä asusteilla. Toi ei pysy edes pystyssä, koska toi on liian pitkä toi viitta. Mutta eiköhän aloiteta ja pistää 5 minuuttia käynti. Ja sitten nämä ihan randomit 5 minuuttia lähtee käyntiin. Nyt. Ei, siis nyt. Moi! Moi. Kuvataanko mua? Joo, kuvataan. Mä yritän olla ryhdikäs. Voi ei! Mikä toi sun naali on? Mikä toi on? Sellainen hilepulu kakkas mun päälle, niin mun pitäis päästä kampaille. Hilepulu. Siis toi. Se on mun tatuointi. Tämä? Se on iltonainen. Ei ole. Joo, okei. Niin, se ainakin vaikka. Mulla on kyllä niin coolit lasit. Mä haluun nyt kampaajalle. Niin, kampaajalle. Aha, okei. Kampaaja! Täältä tullaan. Mulla ei ole hiuksia, mitä kammata. Käypä istumaan tuohon tuolin päälle. Kampaaja käyttää tuolina vesiautomaattia. Mulla taitaa olla toi sama hilepullu kakkasi on mulla. Oi, tämä ei lähde pois. Tämä on tosi, tosi tiukassa. Tuleepa tänne sivuhuoneeseen. Mene! Aivan mitään ei tapahtu. Nouse ylös. Nouse. Nouse. Herra kestä sun kanssa, mene sinne. Anteeksi. Sua ei ollut tarkoitus ihan niin potkista, mutta... Anteeksi kaikille ihmisille. Ja eläimille. Ja koirille. Onko parempi? Ja ainakin... Miten sä siirrät tätä tatuointia?
Se oli tatuointi. Ei se mikään tatuointi. No, miksi kuka tulee seuraavana? Mulla ei ole hiuksia. Mä luulen, että sä oot sit siinä. Ettei se pysy edes pystyssä vähän huono. Aika kuulla. Ei sokki. On. Mut nää on vähän löysät. Haluatko sä tällaisen etutukaan kuin mulle? Joo, jos mä vaan saisin semmosen. Ei mitään, mutta kun kampanja tuoli. Teillä on vähän hutera toi kampanja tuoli. Osta sinäkin omasi kampanja. Mikä toi järjestely nyt on? Sulla on uusi etutukka. Joo, se on hieno. Täytyy vaan aina... Tää on vähän kurja tää kysymys. Hahaa. Päivä päättyi. Vähän liian ison asun. Vähän liian ison asun valitsin. Päivä on päättynyt, voi riisua kampaajan asunnin pois. Ai, okei. Okay. Nyt sä oot tosi kuulla. Eiks ookki? Paitsi, että tässä pitää aina niinku vähän niinku... Niin. Tää ei tarvitsis pysy kauhean hyvin. Lähetäänkö? Mm. Mitäs kello on? Lähetään Rantsulle. Lähetään Rantsulle. Mä tuun mukaan. Mäkin ryömin. Vihdoin papaa. Aivan siinä se sitten oli. Ihan kamala. Se oli aika outo. Tosi outoa. Mä haluun uusintaan. Ei jättä uusintaa. Mutta... Joo, mutta kiitos, että katsoitte ja toivottavasti tykkäsitte ja nähdään ensi videossa. Moikka! Moi moi!